Mä oon viime aikoina miettinyt tosi paljon sitä, että miksi mä oikein haluan niin kovasti parisuhteen. Että onks mä vaan tottunut ajattelemaan, että mun elämästä puuttuu jotain ja että se olisi asteen täydellisempää, jos mä voisin jakaa mun kuulumiset kumppanille sen sijaan, että mä jaan ne ystäville niin kuin mä nyt teen. Jossain kohtaa mä oon alkanut ajattelemaan, että mä oon parisuhdeihminen, mutta mitä se edes oikeasti tarkoittaa? Ja jos mä ajattelen itsestäni niin samalla mä teen ehkä oletuksen, että mun elämä ei ole yhtä hyvää ilman sitä parisuhdetta. Ja mä oon myös miettinyt, että meidän yhteiskunnassa tunnutaan arvostavan paljon enemmän sitä parisuhteen kestoa kuin sen laatua. Että on ylipäätään upeeta, jos jotkut on ollut pitkään yhdessä ja ehkä vähän toissijasta se, että oliks ne siinä edes onnellisia. Että vaikka mulla onkin se haave siitä elämänkumppanuudesta, niin kyllä silti kaikista tärkeintä on se, että mun elämä on mulle mielekästä just nyt. Ja en mä just nyt tarvii ketään muuta kuin itteni ja mun ystävät siihen, että mä voisin olla onnellinen.